No sit mä rupasin varovasti siinä 7 aikaan kyselemään, mikä meininki. Mä olin niin kiukkonen. No mä tiiän, sä oot aamusilla. Mä aina. Mut minkäs teet pakko? No. Mutta nyt on suihku käyty kaalit. No niin, kato. Nyt on ihan eri poika. No niin just. Se kuuluukin välillä niin. Aamulla.